Ja Lomantikin vetovoimatekijöitä on varmasti tämä meidän laajuus. Eli meitä on noin 1000 henkeä kaiken kaikkiaan. Eli pääsee kiinnostuksen ja omien osaamisten mukaan suunnittelemaan laivoja tai öljynparauslauttoja tai lentokoneiden rakenteita tai metsäkoneita tai sitten vaikka kirurgisia työkaluja. Että se monipuolisuus on varmasti Elomatikin se paras vetovoimatekijä. Alun perin tulin tänne lujuuslaskijaksi. Sitten jo reilu vuoden päästä mulle tarjoutui mahdollisuus lähteä tuonne Kiinan toimistoon vetämään Shanghaihin. Ja siellä olin noin 2 vuotta. Elomatikkia voi suositella kenelle tahansa työpaikkana. Kyllä meillä porukka viihtyy kaikissa toimipaikoissa. Meillä on monipuolisia töitä, missä pääsee kaikenlaiset ammattilaiset haastamaan itseänsä ja löytämään kehittymismahdollisuuksia. Itse olen tykännyt ainakin olla.